Terveisiä täältä Lappeenrannasta kesämäistä ja Move-asioista. Me otsikoitiin toi meidän esitys niin, että se on Move moniammatillinen yhteistyö oppilaan hyvinvoinnin tukena. Ja tuossa kun sitten rehtorina rupesin asiaa kyselemään näiltä ihmisiltä, ketkä toteuttaa tätä Movea täällä, niin laitan siihen tässä vaiheessa vielä kolme pistettä ja perään tuota pienen kysymysmerkin. Koska huomattiin, että meillä on itse asiassa meillä on erittäin hyvät suunnitelmat olemassa, mutta sattuneista syistä, joihin kohta tuossa palaan, niin me ei ole sitä toteutusta saatu vielä ihan sille tasolle, niin kuin me halutaan. Ja tavoitetasomme on 100 kaikessa, mitä kesämäessä tehdään. Mutta ihan ensimmäisenä, kun sanoin, että meillä on tässä vähän koottuja selityksiä, niin kerron perustietoa tästä koulusta. Eli tämä meidän kesämäen koulu on yhtenäiskoulu, luokat 1-9, meillä on yhteensä oppilaita 760. Siten, että 1-6 luokkalaisia on noin 360 ja yläluokkalaisia tuossa noin 400. Tällä hetkellä me toimitaan itse asiassa kahdessa hyvin erillisessä toimipisteessä. Tuolla meidän perinteinen koulupaikka on tuolla Kesämäessä, Lavolan kadulla, siellä Kesämäen kaupungin osassa. Nyt on niin, että tästä syksystä alkaen nämä yläluokat on väistötilassa entisessä kodin ykkösen liiketilassa Family Centerissä täällä ihan toisella puolella kaupunkia. Ja tämä on asettanut meille kaiken näköisiä haasteita tämän tilan järjestämisen, rakentamisen, mutta sitä kautta myös esimerkiksi jopa tämän MOVE-mittausten suorittamisen suhteen. Tilat meillä täällä kyllä on jonkinlaiset, mutta täytyy sanoa, että tänä vuonna meillä oli siinä vaiheessa, kun koulua startattiin ja laitettiin käyntiin, niin paljon kaiken näköistä ongelmaa, että aika moni kunnianhimoinen suunnitelma monelta koulun alalta jäi loppujen lopuksi toteuttamatta. Mutta niihin palataan sitten ehkä vähän myöhemmin. No noista MOVE-ikäluokista sen verran, että tuolla alaluokkien puolella tuo ikäluokka on noin 65 oppilasta. Ja täällä yläluokkien puolella tuommoinen normaali ikäluokka on noin 130 oppilasta. Ja semmoinen huomioarvoinen seikka on, että kun tämä on yksi iso yhtenäiskoulu Lappeenrannassa, niin se tarkoittaa sitä, että meidän alaisuudessa on myös kaksi pientä kyläkoulua, eli nuo Ylämaan ja Simolan kyläkoulut, joissa on yhteensä noin 120 oppilasta. Opettajia meillä on itse asiassa noin 60, avustajia 5, mutta sitten tässä on tällaisia meidän ihan omia lappeenrantalaisia erikoisuuksia, että meillä on koulussa palkattuna päätoiminen liikunnanohjaaja, joka toimii tämän meidän yhtenäiskoulun alaisuudessa, ja jonkin verran sitä toimintaa on sitten myös jaettu noihin meidän satelliittikouluihin. Samoin meillä on palkattuna myös koulun nuorisotyöntekijä, joka on hyvin monessa mukana, mutta myös hyvin monessa liikunnallisessa asiassa mukana. Ja tämä on koettu myös erittäin hyväksi ja tämä tulee meille jatkumaan. Samoin liittyen tähän MOVEen ennen kaikkea, niin me ollaan pyritty tekemään tiiviisti ja ollaan oltu hyvin aktiivisia. Siis tekemään yhteistyötä tuon meidän paikallisen ammattikorkeakoulun, jonka nimi oli aikaisemmin Saimia, mutta kun Lahti ja Lappeenranta ammattikorkeakoulun saralla yhdistyivät, niin tänä päivänä tuo nimi on sitten LAB. Ja siellä meillä on yhteistyötä nimenomaan terveydenhoitajien ja fysioterapeuttiopiskelijoiden kanssa. Ja tässä jonkin verran on kyllä, tai haluan omaakin osuutta korostaa, ja me ollaan kouluna oltu hyvin aktiivisia tämän yhteistyön käynnistämiseksi. LAB on tullut siinä erittäin hyvin vastaan, ja ennen kaikkea liikunnanopettaja Marko Siitiä, joka istuu tämän saman pöydän ääressä, niin on ollut hyvin aktiivisesti käynnistämässä ennen kaikkea yhteistyötä tuon fysioterapeuttiopiskelijoiden kanssa, mutta myös suunnittelemassa sitten tätä MOVEn toteuttamista, jossa terveydenhoitajaopiskelijat saadaan myös tähän mukaan. Kaiken kaikkiaan täytyy sanoa, että tuo LABin suhtautuminen tämän tyyppiseen yhteistyöhön on ollut erittäin positiivista. Vielä me koulun erikoisuutena voi sanoa, että me ollaan hyvin kielipainotteinen koulu, ja sen lisäksi meillä on vielä nämä Suomen olympiakomitean urheiluluokat täällä. Eli myös tuo liikunta on meille erinomaisen tärkeää. Nämä näistä lähtötiedoista. No tässä on vähän
tätä selitystä siitä, että minkä takia ehkä ei ole edetty kaikissa suunnitelmissa yhtä nopeasti kuin olisi haluttu. Siinä vasemmalla kahdessa kuvassa näette, mistä lähdettiin liikkeelle. Tässä on kyse ihan normaalista kauppakeskuksesta, joka vielä 2,5-3 kuukautta sitten, no itse asiassa nythän on jo, no silloin tuossa silloin 5 kuukautta sitten sanotaan, niin tämä oli ihan pelkkää liiketilaa, hallia ynnä muuta, ja siihen tuossa 1,5–2 kuukaudessa rakennettiin sitten toimiva koulu siten, että täällä on tällä hetkellä näissä tiloissa 460 oppilasta. No nyt tuli vähän liioiteltua, nimittäin me jouduttiin vähän tuon melun takia oppilasmäärää pienentää, eli tällä hetkellä tuo oppilasmäärä on noin 400. Mutta kokonaisuudessaan tämä on ollut äärimmäisen iso haaste. Tämä on hyvin historiallista ilmeisesti koko Suomen mittakaavassa, että tällä tavalla tuota väistötiloissa olevia koulujakin tehdään, mutta nyt tilanne on se, että ollaan pystytty pikkuhiljaa alkamaan ihan normaali koulun arkeen, ja meluongelma, joka meillä itse asiassa taisi valtakunnallisestikin saada vähän julkisuutta, niin on pääosin selätetty. Eli täällä tätä koulua pidetään. No sitten ihan noista meidän Move-testeistä täytyy myöntää, että rehtori ei ole ihan ensimmäisenä aallonharjalla ollut niitä tässä kaikessa härdellisessä ja hässäkässä tekemässä. Ja oikeastaan tuo ITN Markus voisi kertoa vähän siitä, että millä tavalla Move-testejä on meillä tähän mennessä tehty, ja sen jälkeen päästään sitten itse asiaan näihin meidän suunnitelmiin siitä, että mikä meillä tulee olemaan tämä Move-testien tulevaisuus ja miten niitä tullaan toteuttamaan. Markus, olepa hyvä. No niin, heipä hei minunkin puolesta. Ja lähdetään purkamaan nyt tätä pakettia. No ensinnäkin mennään tuohon, miten nyt ollaan niin kuin tällä hetkellä tehty, niin se on ollut hyvinkin pitkälle niin, että meillä on ollut vitosluokkalaiset, jotka on tehnyt omanaan tuolla Kesämäen koulun alakoulujen osastolla tuolla Lavolan kadulla ja sitten me täällä yläkoululla sitten kasiluokkalaisten osalta. Ja ihan perinteiseen malliin liikunnanopettaja johtoisesti koulun salissa ollaan touhuttu ja pari liikuntatuntia siinä, kaksi kaksoistuntia, eli 4 tuntia tai 5 tuntia, siihen on sitten käytännössä vierähtänyt aikaa. Mutta se, että mitä nyt jatkossa olisi tavoitteena, niin olisi suurin piirtein näin, eli meillä olisi tämmöinen monialainen yhteistyö koulun, että sitten tämän meidän Labin kanssa, jossa sitten opiskelee meidän terveydenhuollon ammattilaisia, fyssariopiskelijoita, että sitten terveydenhoitajaopiskelijoita, ja samoin siellä on myös sairaanhoitohenkilöstöä opiskelevaa, että semmoinen entisajan sairaanhoito-oppilaitos tai terveydenhuolto-oppilaitos, mikä se sitten nykyään siellä nimellään kulkeekaan. Ja nyt sitten yhteistyössä olisi tavoite, että pystyttäisiin jatkossa tätä tekemään. Meillä on siis, niin kuin Huovila tuossa jo aikaisemmin kertoi, niin jo muutaman vuoden takainen yhteistyö lähinnä näiden fyssariopiskelijoiden niin kuin harjoittelupaikkana on toiminut meidän koulu. Tämä on taitaa nyt 4. tai 5. vuosi, kun sieltä on ollut meillä fyssariharjoittelijoita omaa opintojaksoaan suorittamassa osaa siitä. Ja nyt on, onko tämä nyt toinen vuosi, kun sitten on ollut kaupungin palkkaama henkilö, joka sitten hoitaa käytännössä tämän yhteistyöprojektin, joka sitten niin kuin edesauttaa myös meidän koulujen ja myös sitten urheiluakatemioiden ja muiden toimintaa. Mutta nyt sitten tavoitteena olisi tätä kärkeä nyt sitten vielä hioa kovemmaksi. Ja ajatus olisi se, että nyt tämä LAP käytännössä vastaisi terkkari- ja fyssariopiskelijoiden MOVE-koulutuksesta. Eli ajatuksena olisi se, että siellä opetettaisiin näille opiskelijoille, miten näitä MOVE-mittauksia ja testejä tehdään molemmille, koska terkkareille olisi äärimmäisen hyvä tietää, että mistä nämä testit koostuu, millä lailla niitä pidetään, ja sitten myöskin fyssariopiskelijat näkee, että mistä he tulevat saamaan niin kuin tätä nuorisopuolen informaatiota sitten jatkossa kenties myöskin heidän oma-ammatilliseen niin kuin sisältöönsä.
Ja opiskelijat sitten tulisi pitämään nämä testit koulun 5.-8. luokkalaisille oppilaille. Ja se, mitä nämä opiskelijat näistä saisi, niin käytännössä kokemuksia se, että miten näitä mittauksia tehdään, miten näitä tuloksia tulkitaan ja sitten jatkotoimien suunnitteluun pääsisivät osallistumaan sitten laaja-alaisesti. Se, mitä tämä koululta sitten ottaisi, niin käytännössä me järjestettää sitten mittausten aika ja paikka. Ja nyt on suunnitteilla tämmöinen hyvinvointipäivä, jossa mukana olisi kolmas sektori. Siellä olisi eri lajien lajiesittelyitä. Nämä on kaikki esimerkkejä, olisi seksuaalikoulutusta, ravitsemusasiaa. Siellä voisi olla kaiken näköistä terveisiin elämäntapoihin liittyvää sisältöä. Siinä oikeastaan niin kuin taivasrajana, mitä kaikkea siihen pystyisi sitten kehittelemään. Ja sitä ennen kuitenkin tuommoinen yksi tärkeä juttu olisi näiden MOVE-tulosten käyttöoikeus, että me saataisiin se vanhemmilta nyt etukäteen. Meilläkin oppilaita, niin kuin Huovila tuossa sanoi, niin on hyvinkin paljon. Ja onko meillä 7 sarjainen? Joo. Yeah. 7 sarjainen yläkoulu ja alakoulussa on 3 sarjaa. Niin siellä on aika paljon oppilaita, jotka liikkuu ja olisi hirmu tärkeä ja hyvä asia, jos meillä olisi lähellä 100% myös tässä niin kuin näiden tulosten käyttömahdollisuus niin, että me pystyttäisiin oikeasti ja laaja-alaisesti ja isosti käyttämään tätä tietoa sitten oppilaiden hyvinvoinnin niin kuin edesauttamiseksi. Ja tämä on mahdollista tuon Vilma-järjestelmän kautta täppäruutuun samalla, kun esimerkiksi oppilaat ilmoittautuu kouluun niin, ja varmistaa nämä osoitetiedot ja kaikki, niin siinä vaiheessa sitten olisi jo proaktiivisesti etukäteen hoidettu tämä luvan saanti ja tiedottaminen niin, että me pystyttäisiin sitten näiden opiskelijoidenkin kanssa käyttämään sitten tätä informaatiota. No mihin tämä sitten johtaa, niin on se, että kun meillä on nämä koulun liikunnanohjaaja oma sellainen, niin koulun henkilökunta, joka käytännössä tarkoittaa silloin siis liikunnanohjaajaa, liikunnanopettajia, että myöskin terveydenhoitajaa ja varmaan sitten myöskin tätä meidän fyssariammattilaista ja sitten sen lisäksi näitä opiskelijoita, niin että kaikki olisi yhdessä näiden tulosten purkamisessa. Ehkä jopa niin, että siinä vaiheessa, kun tätä hyvinvointipäivää pidetään, niin nämä opiskelijat, fyssariopiskelijat, olisivat evaluoimassa niitä toimintoja siellä kentällä ja pystyisivät sieltä jo vähän niin kuin etukäteen merkkaamaan ylös, että kellä siellä heidän näkemyksensä mukaan voisi olla jotain ongelmaa, joko kunnon tai motoriikan tai mikä ikinä osa-alue se sitten olisikaan. Ja pystyttäisiin sieltä sitten tarpeen mukaan rakentaa tämmöisiä liikuntaryhmiä kouluun. Tästä oikeastaan puuttuu nyt sitten vielä semmoinen asia tuosta alta kuin Syke 100. Eli meillä on Lappeenrannassa ollut Syke 100 tämmöinen projekti käynnissä, joka nyt sitten on etabloitunut käytännössä tänne meidän ihan normaalitoimintaan ja sillä pyritään niin kuin järjestämään tämmöisiä matalan kynnyksen harrasteryhmiä ja harrastusmahdollisuuksia alle 17-ikäisille muistaakseni. Tai tämmöinen ikähaarukka ja se on täysin ilmaista toimintaa näille junnareille. Ja nyt sitten tavoitteena olisi se, että jos on tämmöistä harrastumattomuutta ja näin päin pois, niin pystyttäisiin kenties sitten auttamaan myös sillä puolella näitä oppilaita. Tässä oikeastaan noin niin kuin pähkinänkuoressa se, että mitä me ollaan tehty ja mihin me ollaan niin kuin pyrkimässä nyt sitten jatkossa tässä meidän toiminnoissa. Mä annan tuohon Petrille vielä puheenvuoron ja omalta osaltani kiitän. No niin, tässä siis esiteltiin niitä suunnitelmia, jotka itse asiassa on todellakin päätetty, että näin toteutetaan. Eli nämä neuvottelut siitä, että nämä terveydenhoitajaopiskelijat ja nämä fyssarit, jotka on ollut itse asiassa mukana tässä meidän koulun arjessa, niin näin me tullaan tekemään. Ja eli kokonaisuutena niin kun näkisi tälleen ihan, kun jos jaetaan kyniä ja kumia, niin koulun näkökulmasta, että miten siihen MOVEen saadaan koko se kouluyhteisö motivoitua.
Ja se, että jos se on vähän ikään kuin, niin kuin täytyy tunnustaa, se on ollut semmoinen, joka on täytynyt vaan tehdä ja sitten ne tulokset on pystytty siitä sitä mukaan, jos niitä tuloksia on tullut hyödyntämään. Tosiasia lienee se, Kaisa tuossa kohta kertoi, että tällä menetelmällä, mikä meillä on ollut käytössä, niin se palautusprosentti siitä tai se hyväksymisprosentti, jossa tuloksia voi käyttää, niin se on itse asiassa ollut aika pieni. Eli nyt meillä on idea siitä, että koitetaan nostaa sitä Moven profiilia ja saada tästä ikään kuin semmoinen positiivinen kilvoitteleva tapahtuma, jossa yhdessä tehdään työtä tämän kokonaisen kouluyhteisön hyvinvoinnin eteen. Ja saadaan tästä sellainen idea, johon kaikkien on kiva osallistua. Sitten tuossa niin liikunnanopettajan kanssa usein on keskusteltu siitä, että minusta meidän liikunnanopettajat on äärimmäisen hyvin kyseenalaistanut sen, että eihän tämä nyt pelkästään oikeastaan vaan meidän asia, vaan tämä on koko kouluyhteisön asia. No, liikunnanopettajia löytyy yläkoulusta, alakoulussa on luokanopettajat, mutta aika usein sielläkin tuntuu menevän asia niin, että siellä on ne luokanopettajat, jotka opettaa liikuntaa niitä, ketkä näitä MUVE-testejä tekee. No ehkä käytännöllisistä syistä ihan hyvä. Mutta yksi idea tässä on myös se, että tästä saataisiin enemmän ikään kuin semmoista koko kouluyhteisön toimintaa, jossa oltaisiin mukana ja yhdessä nähtäisiin, että tässä on todellakin se järki ja tästä on meille hyötyä. Mutta ennen kaikkea sitten se, että me saadaan niitä tuloksia oikeasti käytännössä hyödynnettyä täällä, ettei tämä ole vain yksi mittaus muiden joukossa, joka pitää tehdä ja sen jälkeen se jää johonkin. Et meillä on vilpitön halu tavallaan saada tästä irti ja päästä tästä eteenpäin. Siinä mielessä se, että meillä yhteistyökumppanina ammattikorkeakoulu suhtautuu tähän näin positiivisesti, niin se on äärimmäisen mukava ja kiva kuulla.